Me ollaan HÄP. Tää oli ihan sikamahtava, mulla oli tosi hauska. Mä oon niin ylpeä tästä mun joukkueesta. Tää on niinku tosi hyvin oppinut tunteen. Nää on tosi mahtavia tyyppejä. Mä oon tykännyt. Kyllä, ehdottomasti. Meillä oli aivan messevä meininki. Päästiin maaliin asti kunnialla ja toivotaan, että voitaan. Vielä ei ole tuloksia selvinnyt, mutta kyllä tässä hyvältä näyttää. Hyvin saatiin pisteitä. Joo, no mä menin taktiikalla seuraavaksi ja että oli ihan mukavia henkilöitä tutustua. No, mun mielestä tää oli aivan mahtavaa, vaikka onkin vähän hengästynyt, mutta siis tää fiilis mikä tässä syntyi, niin jessus sentään. Tosi hyvä meininki ja hyvä porukka. Yes. Väsynyttä on ollut meininki alkuun, mutta me selvittiin ja ihan hyvä. Kyllä, 45 minuutin yöuni. Kyllä. No, kilpailu oli äärimmäisen rankka ja kyllä tämmöiset napsahtavat fiilingit tässä on päällä, mutta verta ja hikeä vuodatettiin ja täällä alla HÄP voittaa. Ihan huippu, mahtava porukka. Että todella ylpeä voin olla siitä. Eilen mietittiin illalla, että miten me selvitään tästä. Koska kello oli varmaan 6, kun me mentiin nukkuun ja herättiin 7. Minä menin aikaisin, niin, mutta aivan huippu porukka. Joo, siis mäkin tosiaan lähdin tähän kisan aikana tällä skeptisin tunnelmin, mutta jos kisan aikana sitten tää vähän kyllä parani tää fiilis, että kyllä me ihan varmasti voidaan kyllä tää kilpailu. Oikein mukavaa tiistai-iltapäivää sydämellisesti. Tervetuloa tänne Eetun aukiolle. Lukiokoulutusta on kehitettävä, totta vai tarua? Kantaa tällaista nimeä tämä seuraava tunnin mittainen erittäin mielenkiintoinen keskustelutilaisuus. Hyvät ystävät, porilaiset ja ennen kaikkea mahtavat lukiolaiset. On ilo olla ensimmäistä kertaa Lukiolaisten liiton kanssa Suomi-areenalla. Meillä on ollut mahtava päivä tänään, meillä on ollut Amazing SLL Race ja minä toivon, että kilpailijoilla on ollut mahtavaa. Onko teillä ollut mahtavaa?